Moikka! Tänään tutustutaan meidän kameran panssarilaseihin ja kuinka ne asennetaan paikalle. Lähdetäänpä asentaa tuohon iPhoneen kameran panssarilasi. Eli paketista löytyy puhdistustavarat ja itse lasi. Eli ensiksi puhdistetaan takakamera. Paketista löytyy märkäliina. Puhdistetaan kamera rasvasta ja pölystä, jonka jälkeen se kuivataan liinolla. Tämän jälkeen otetaan tarra, jolla saamme pölyt ja muut viimeiset liat pois. Tämän jälkeen katsotaan, sopiiko panssarilasi helposti kuoren kanssa käytettäväksi, ja näinpä tämä näyttäisi sopivan. Irrotetaan panssarilasi kalvosta ja asennetaan paikalleen. Ja siitä se nätisti loksahtaa paikalleen. Tämän jälkeen voi vielä pyyhkiä ja puhdistaa ja painaa voimakkaasti. Noniin, nyt on panssarilasi paikalla ja puhelin on suojattu. Seuraavaksi muutama huomioarvoinen seikka tähän asennukseen liittyen. Jos suojakuoresi on tätä tyyppiä, että siinä on takakamera jo suojattu, panssarilasi ei valitettavasti sovi käytettäväksi takakameraa. Jos olet epävarma suojakuoren ja kameran panssarilasin yhteensopivuudesta, ota yhteyttä meidän asiakaspalveluun, niin hoidetaan homma kuntoon.